sanontoja. Tutustutaan jälleen kahteen suomen kielen sanontaan. Sanonnat. Nostaa kissa pöydälle. Nostaa kissa pöydälle. Kun puheeksi otetaan vaikea asia tai kun keskustellaan vaikeasta ja hankalasta asiasta. Miksi juuri kissa? Kun ennen vanhaan haluttiin tietää, onko kissa tyttö eli naaras vai poika eli koiras, se nostettiin pöydälle, käännettiin selälleen ja tarkistettiin sukupuoli. Maija päätti nostaa kissan pöydälle ja puhua Pekan kanssa avioerosta. Yksi peruna kerrallaan. Yksi peruna kerrallaan. Tämä on hieno neuvo, jos tuntuu, että tehtäviä on liian paljon, etkä tiedä mitä tehdä. Tee sitten vain yksi asia, eli peruna kerralla. Kun yksi asia on valmis, aloita seuraava. Kaarina valmisteli poikansa rippijuhlia yksi peruna kerrallaan. Hän aloitti tekemällä ensin pikkuleivät ja sitten tilasi kakun.